Halo. Haloo? Ai mun menee tää kuppi Äijä- ihan hullu hyvin. Nääkö jää ja saat 7 voit. Joo. Äijä ehkä kuolaa. Yritä saada, jos sä saat vielä jonkun yhden voiton. No täällä sä Stormi iskee kuolat. 10 ja täällä on 14 ihmistä. Sä legit ehkä et kuolaa sit, kun siis se skininen. Mulle pitäisi saada 150 pistettä. Ja nyt paljon mulla oli nytte? Joku 90. No jos mä voitan tän pelin. Siis mä voitin sen pelin, mulla oli 0 raksaa sen, kun Stormi alkoi iskeä 10 vaan. Haitti. 100. Joo. Täällä on 10 ihmistä elossa. Kräkki! Hyi jettä mä katoin. Haitti. Mä otan haitin. Mulla on haitti. Kräkki! Paljon mä kräkkään. No, se on kun se veti pauppatrollilla jään. 20. Okei, multa alkaa loppu raksaa. Täällä on 5 pelaajaa mun lisäksi. Tarttisin nyt refreshin. 4 pelaajaa. Kräkki! Brostor! Tuolla oli ihan hemmetinmaiset pelit, tää jäi mulle vielä. Kräkki! Jäi! Mitä sä kräkkäilet? Nois, kamo, hyvä. Tai 2 pelaajaa. Pelaa safety. 50. Jäi! Okei, 1v1. Jäi! Just voitto! Let's go! 32 pistettä. Eiku. Paljon mä sain pistetä? 34 tähän. Eiku. 39 pistettä tähän peliin. Mä sain 5 tappaa. Voi se tuhuja. Ai jaa. Okei. Mitä? Mulla oli taas 0 raksaa ihan hullun kauan. Venä, mikä top mä oon? Mä oon 130 pistettä. Top 200. Anja? Top 200! Äijä sai